Ja oikein hyvää ja valokuitupitoista huomenta arvokatselijat ja tervetuloa tänne Lemille ja Miko Harjuun. Ja tänään on jännittävä päivä, eli jos me aloitetaan edustamani yrityksen eli TMI Antti Unnin suorittamat nuo valokaapelitonttivedot ja menetelmänä meillä on vetoauraus. Ja me ollaan tosiaan täällä Miko Harjussa tekemässä vähän valmistelevia hommia. Eli tuosta tuossa on meidän lähtöpiste ja maali on tuolla nurkan takana olohuoneen ikkunan alla, eli sinne meidän pitäisi kaapeli saada menemään ja kyllähän me se sinne saa. Eli valmistelevia hommia on tehty, täällä on merkattu kaapelin paikat, mistä tulee talon syöttö. Siinä menee autotallin kaapeli, joka pitää ottaa huomioon. Ja tähän me tehdään todennäköisesti jonkin sorttinen alituskuoppa. Eli mennään samalla tuosta kanttikivestä alikerta. Täytyy lapioja, niin lapioja samalla siitä ali, niin ei tarvitse nostella kiviä. Oh jee, yeah, siinä on... Meillä on aloituskuoppa kaivettu. Siinä on kaivettu syöttökaapelikontrollikuoppa ja tuolla on, siinä on meidän autotalli syöttökuoppa ja samalla kuopalla niin mennään tuosta katukivetyksestä ali. Sitten tänne vielä kulmakuoppa ja päästäänkin vetohommi. Ari on reippaansin kääntänyt jo nuo laatat sivuun, ettei vahingossakaan niin särjetä niitä. Ja tästä tämä etenee. Oh jee, yeah. Kulmakuoppa kaivettu ja tehtiin niin villi ratkaisu, että otettiin tuossa tuommoinen nurtsilämpäre irti ja säästetään siinä vähän kylvöaikaa ja viherrysaikaa, kun pistetään se takaisin tuohon kuoppaan siitä, mistä otettiinkin. Mitäs vielä, Ari? Sitten nämä kuoppa tonne. Once more. Once more. Ja sitten alkaa. Arvokatselijat ja H-hetki lähestyy, eli otetaan katti tuohon kuopan vierelle ja pistetään suojaputki koukkuun ja lähdetään hiljakseen suunnistamaan kohti seuraavaa kuoppaa ja maalina kulmakuoppa ja sitten siellä vaihdetaan suuntaan. Tästä se lähtee.
sellainen se lähti menemään ja eka etappi saavutettu ja valmistaudutaan seuraavaan, eli siirretään hakamoja. Täytyy muistaa sitten jatkossa niin nuo tasapeliin ja laittaa pyörään pyöräalueen. Just, tuli mieleen ihan tässä. Tuossa myös itselleen. Irti se siitä ja se peruuta ja sitten otetaan uusi suunta tonne kuoppaan ja pistetään uudestaan vaan kiinni ja jatketaan vetoa. Joo. Right. Eka etappi alkaa olla hyvässä mallissa, eli mentiin tuolta kanttari ali ja sit seuraava etappi meillä onkin tuolla kulmakuoppa, mihin katkaistaan putke, vaihdetaan vetosuuntaan. Päivä paranee ja siellä on meille tää viimeisen etapin putki vejetty valmiiksi ja sitten ei muuta kuin kokeillaan, miten me saadaan popkatti taipumaan tuonne, ettei särätä hiekkalaatikkoa ja sitten vetäis tää viimeinen pätkä ja
sinne meni. Meni tuota se putkepätkä ja löydettiin pätkä salaojaakin. Sehän me kaivetaan sinne takaisin ja tuota sen jälkeen pujotetaan kuituputke. Sitten aletaankin olemaan vähän kerrassaan sellaisessa vaiheessa, että päästään ujuttamaan kaapelia ja siinä on meidän kulmakuoppa, eli sinne tulee ensittäin ja siinä meillä on lyhyt veto johtuen siitä, että joku nimeltä mainitsematon allekirjoittanut auramies veti sadevesiviemärin poikki, mutta se on liitetty ja maali häämöttää siellä, eli ei muuta kuin aletaan sujuttaa kaapelia. On raita, Ari, anna mennä. Varmaan otteen silloin läks menemään ja nyt jos tuota suinkin meillä on onni myötä, niin joidenkin minuuttia kuluessa niin täältä toisesta päästä pitäis tuota kaapelin pää näkyviin tulle. Odottavan aika on pitkä, vaan odotus palkitti, eli tänne tuli. Sit veijetään tää tänne suoraksi ja elämäni ensimmäinen kerta muuten kuppitelen. Onks siinä? Perhana, näiköhän riittää. No toivottavasti. Elämäni ensimmäinen kerta kun pitelen suurin piirtein valokaapelia käsissä. Eli hienoja hetkiä. Sitten ei muuta kuin tyrkätään se. Loistavaa. Tän takia meitä on kaksi tuota. Joo, järkevää, että on kaksi. Eli toinen paikka. Otat siihen kaapelin päästä kiinni, niin me kiihdytetään sitä tuosta ja sit ujutetaan noin. Silloin läks menemään sinne ja sitten ollaan täällä. No niin, pieni hetki, seis, vejät takaisin vähän. Laitetaan. Pitäisikö tähän laittaa ja pien pätkä kurttua väliin? Jee. Yeah. Joo, ja kuten pilottikohteesi kuuluu, niin nyt meillä on semmonen pienimuotoinen ongelma. Eli kaapelituojat on jättänyt meille pikkusen liian nuukasti kaapelia. Eli kaapelin pää ei tullut näkyviin, eli me joudutaan nyt tekemään sellainen juttu, että me pitää ilmoittaa, että tarvitaan tänne jatkoos. Näin. No niin, tää homma jäi meille pikkusen vaiheeseen johtuen siitä, että valokaapeli oli vähän nuukan mittainen, mut tässä nyt suurin piirtein näkee, että mihin tilaa jää nurmikko ja piha meidän poistuttua, eli kapea viilos mikä syntyy, niin se menee pyörällä painamalla kiinni ja samoin kuin kivituhkalle syntynyt viilos painettiin pyörällä ja vähän näytettiin haravaa ja sade ja tuo aika hoitaa ja tasoittaa sitten loput. Tällainen oli tää meitin eka työmaa ja sit me lähdetään kohti uusia seikkailuja. Ei muuta kuin morjens. Oh jee, nyt meillä on me alituskohde ja kuten kuvas näkyy, niin meillä on me luotetaan ihan rehellisesti mies voimaa
alituksessa ja tuossa on tommonen vajaan parin metrin lyönti, kun päästään tuosta jalkakäytävän ali ja sinne se vähän kerrassaan menee. Ei tarvi kuin muutama sata iskua, niin läpi alla. Kuten kuvasta näkyy, niin ali päästiin ja siellä on kärki ja sitten meillä ei ole muuta kuin keksitään vaan millä me saadaan tuo tuurne pois tuolta putkesta, kun kukaan ei ole tällaista asiaa vielä muistanut miettiä, mutta eiköhän sekin onnistu. Sillä lailla, eikä aurapäivä alkaa olla takana ja kaapeliasennuspäivä siinä varsinaisesti ja tässä on nyt meidän viimeinen piha ja tämän näköiseksi jäi pihanurmikko nyt sen jälkeen, kun me oltiin käyty siitä kaapeli ujuttamassa alite ja tuosta näkyy vielä paikka, mistä mentiin tuon betonisen jalkakäytävä ali ja se jäi tällaiseen jamaan, että tältä tämä meidän menetelmä ja meininki näyttää. Mitäs mieltä Ari, miltäs päivä tuntui? Hyvin menee, mut menkää. Kyllä. Joo, eli tällaiseen kuntoon tää jäi ja tältä erää näihin kuvia tunnelmiin ei muuta kuin oikein hyvää ja aurinkoista päivän jatkoa kaikille teille. Se on morjens.